Moi! Moi! Me kuvataan jauhohaaste. Ja niin. Voitko kertoa mun? Ei paikasta. Mua oikeesti ottaa hirveästi. Tässä on nyt semmoinen. Tämmönen. Otetaan tämmönen. Tarkentaakohan se itsestä nyt? Mennään. En mä tiedä. No en mä tiedä, mä en jaksa. No sama. Noin nyt se tarkentaa. Vähän sulla on paljon enemmän. Kaada vähän pois. Näin. Apua, tää on sikapelottelua. Noniin. N, Y, T, nyt. Oot hyvä. Tätä jauhot. Mun suu jäi hyvä. Mut mä oon vähän jauhat. Se on hyvä. Sä oot sun mieltä. Maistuu purkalta. Aika hyvä. Mitä tohon tulee? Ai niin, entä? Jää tänne. Ihanan näköistä. Älä. Katsotaan. Ei ollut niin paha. Tossakin. Tää. Katsotaan vaan vähän tupsakkaa. Ihasma. Näin. Tässä oli meidän haaste. Kiitos kun katsoitte. Niin ja kommentoikaa mitä tykkäsitte. Jop. Ja laittakaa pekut ylös tai alas. Ei tulla ylös. Ylös. Moikka! Moikka!